Hei taas ja tervetuloa uusimman keskiympyrän pariin. Tällä kertaa saamme vieraaksemme Turun Interin kapteenin Juuso Hämäläisen, mies, joka on melkein koko uransa edustanut samaa seuraa, eli Interiä, pelannut siellä myöskin juniorina. Kävi toki Veikkausliigaa pelaamassa myöskin Rovaniemellä Ropsissa tuossa välissä, mutta ehdottomasti hän omaa Inter-sydämen. Ja nyt saamme Juuso Hämäläisen keskiympyrän vieraaksi, joten mennään pidemmittä puheitta siihen. Juuso Hämäläinen, ei muuta kuin tervetuloa mukaan keskiympyrään. Kiva, kun pääset mukaan. Kiitos. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu sinne Turkuun päin? No, muuten elämäsi ihan hyvin. Totta kai vähän harmittaa, ettei päästy yläloppusarjaan, mutta ei auta, kun jatkaa kovaa duunia ja onneksi siellä on kapifinaali vielä häämättää. Kyllä, kyllä. Mites noin muuten? Mä en niin kuin suostu sanomaan, että tässä kun eletään nyt elokuuta, kun tehdään sun kanssa tätä jaksoa, niin että kesä olisi vielä loppunut, mutta kuitenkin ratkaisupelit lähestyy ja syksyä kohti mennään tässä kuitenkin, niin eikö tämä ole kuitenkin niin kuin jalkapalloilijan parasta aikaa? On totta kai. Että, kyllä ne syyspelit on aina oma tunnelmansa. Kyllä niitä odottaa aina innolle. Tottunut ehkä olen normaalisti mitalitaistoissa messissä, mutta väliltä pudissa on tällaista. Kyllä. No jos nyt jo vähän katsotaan sitten teidän Interin kautta niin kuin kokonaisuudessaan, kun tässä on kohta alkamassa noi jatkosarjat, niin kaikki tietää, teidän alku ei ollut helppo, mutta sitten tässä runkosarjasta te olette saaneet homman rullaamaan. Miten sä itse kuvaisit teidän matkaa? No, sanotaan näin, että ollaan kehitytty koko ajan. Mun mielestä pelillisesti ollaan menty eteenpäin ja ryhmänä. Et totta kai kun staffi tuli uutena ja vanhat pelaajat sitten ja pelattiin viime kaudella aika eri systeemille. Jotenkin se liigakapi voitto ehkä vähän hämäski varsinkin mediaa, että kuinka hyviä ja valmiita sitten oikeasti ollaan. Mutta kyllä mä silti vähän harmittaa jälkeenpäin se just se meidän pikku notkahdus siinä varsinkin alussa, koska kyllä mun mielestä meidän pelillisesti olisi pitänyt ansaita paljon enemmän pisteitä kuin mitä meillä tällä hetkellä on, mutta urheilu on välillä raakaa, että ei se auta muu. Pitää vaan ottaa, ettei ketään niitä anna sulle. Kyllä, kyllä. Tosiaan aika monet, muun muassa itse olin nostamassa teitä niin kuin ennen kautta klubin kovimmaksi haastajaksi. Niin mitä sä varmaan niin kuin joukkueen korviin ja sunkin korviin tuli näitä puheita, niin minkälaisia ajatuksia sulla oli niin kuin tosta? Et näitkö säkin myöskin sen tilanteen alkukaudesta niin, että tästä lähdetään niin kuin haastaa klubin mestaruudesta? No totta kai mä aina lähden haastaa mestaruudesta, että en mä vaan jaksaisi muuten tätä pelata enää tässä iässä, että kyllä mä haluan jotain voittaa. Että mutta totta kai media saa puhua, mitä puhuu, että joukkueen sisällä asetettiin omat tavoitteet, ja totta kai nekin oli tosi korkeille, että nyt näyttää siltä, että ei ihan ehkä päästy niihin, mutta ja seuraalla totta kai oli sitten omat tavoitteet, että se oli yläloppusarja, mutta lähellä oltiin, mutta paljon on vielä pelattavaa tässä näin, ettei auta lannistua niistä, mutta totta kai odotukset oli ehkä kovemmat, mitä tässä vaiheessa on pisteet. Kyllä. Niin kuin tuossa sanoit, niin alkukausi oli hankala ja silloin oltiin syvissä vesissä. Niin kuin monet on nähnyt sen sunkin haastattelun silloin muistaakseni VPS-ottelun jälkeen, missä niin kuin rehellisesti sanoit, että kaikki on annettu ja niin kuin tällä hetkellä, tai siinä hetkessä näytti, että se ei vaan niin kuin riitä, vaikka kaikki tehdään, että niitä pisteet tulee. Niin kuinka syvissä vesissä siinä kohtaa niin kuin käytiin? Onko sä kokenut uralla tuommoista vastaavaa hetkeä? No ei tule nyt äkkiseltään mieleen. Totta kai silloin oli vaikeaa. Et en mä muista, koska mä olisin hävinnyt viittapeliputkeen ja siinä oli myös hyviä pelejä joukossa. Et klubi kotona, en ole ikinä pelannut niin hyvää peliä niin kuin joukkueena klubi vastaan, että saa 2 vetoa maali kohti tai yleisesti 2 vetoa koko peliaika ja ihan purjeissa, mutta pallo ei vaan mene sisään. Ja, kyllä silloin oltiin aika syvissä vesissä, mutta on myös pakko sanoa, että on mulla ollut myös huonoja hetkiä, kun on hävitty 2 peliä. Et yllättävän niin kuin pakko arvostaa meidän jengiä siitä, että oli aina kiva tulla treeneihin, vaikka
olikin vähän todella huono ajanjakso. Ja onneksi me sitten se käännettiin aika hyvin, että varmaan ollaan, tai oltiin kuntopuntari aika kärjäs jo parikin kuukautta. Että kovaa me painettiin jenginä hommiin, että ehkä siinä oli pieni sellainen ulospuhallus ja en tiedä auttako se, mutta ainakin mun mielestä sen jälkeen alettiin ottaa voittaa. Niin, koetko niin kuin, että tuossa oli joku semmoinen ihan tietty käännekohta, että pystytkö sä nimeä jotain tiettyä hetkeä tai tiettyä asiaa, mitä te teitte ja sitten niin homma lähti kääntymään? No ei varmaan sellaista yksittäistä hetkeä, että kovammin painettiin hommiin, mutta varmaan se tärkein asia oli kumminkin, että me alettiin pitää oma maali puhtaana. Että me päästettiin ihan liikaa maaleja alkukaudella, niin kuin jenginä tehtiin, niin kuin, ei voi sanoa niin kuin yksilöllisesti, vaan tehtiin väärin ratkaisuja kentällä ja annettiin vastustajalle maaleja. Et nyt me ollaan kumminkin pakotettu ne vastustajat itse luomaan ja niitä. Ja monessa pelissä, kun me katsotaan paljon statistiikkoja nykypäivän jalkapallossa, niin kuin maali odottama vastustajalle per peli on tosi pieni niin kuin ollut. Et nyt klubipeli oli ehkä ensimmäinen kerta kun pitkä aikaa, kun klubilla oli yhden maali odottama. Siinä me ollaan parannettu paljon niin kuin joukkueena. Kyllä. No toki silloin aina kun pelit menee huonosti, niin kannattajat kritisoi, media kritisoi ja paljon kuuli semmoista juttua esimerkiksi niin kuin kannattajien suulta, että se tapa millä Inter pelaa ja millä tavalla Vesa Vasara haluaa pelata, niin se on niin kuin vaativa pelitapa ja sanottiin, että se on liian vaativa pelitapa, että sitä pitäisi jotenkin niin kuin ehkä yksinkertaistaa, että sä saisitte enemmän pisteitä, niin mitä ajatuksia niin kuin tommonen keskustelusus herättää? No mä oon siinä mielessä, että mä en paljon mediaa seuraa, että se ei nyt mua hetkauta, mutta totta kai nyt nykysukupolvi niitä katsoo paljon, on paljon sosiaalisessa mediassa, että jollainkin se saattaa totta kai vaikuttaa, mutta totta kai mä ymmärrän kannattajia, että Interkin on tottunut pärjäämään ja muuten, mutta kyllä se on vaikea, kun sä et ole sisällä siinä ympäristössä. Kun sä oot joka päivä siinä treeniympäristössä, niin sä huomaat, että kuinka paljon valmentajat ja staffi niin kuin antaa joka päivä. Niin sä et vaan ulkopuolisena ymmärrä sitä, että kun kaikki muut sit taas, ketkä oli siinä ympyrän sisällä, niin usko siihen, että tää kyllä käännetään vielä. Että onneksi ei tehty mitään hätiköityä ratkaisuja, siinä vaan luotettiin. Ja mun mielestä se pikkuhiljaa alkanut kantaa hedelmää sit siitä. Tuosta tarinasta tulee vähän samanlainen niin kuin, juttu mieleen viime kaudessa, mitä viime kauden Vepsuun. Heidän alkukausi oli tosi murheellinen, mutta sitten he pääsivät voittoputkeen. Teille ei ihan samanlaista voittoputkea nyt tässä ollut, mutta kuitenkin vähän samantyyppinen tarina. No vähän samantyyppinen. Että kyllä me silloin tiedostettiin se, kun alku oli niin huono, että melkein pitäisi voittaa kaikki pelit. Että kyllä me voitettiin paljon, mutta ei vaan riittävästi nyt tällä kertaa. Mutta niin vielä siitä vaativasta pelitavasta, että totta kai se on vaativa pelata alhaalla ja varsinkin kun tehdään virheitä alhaalla, niin totta kai se varmasti kannattajien ja muiden mielestä tuntuu siltä, että pitäisi yksinkertaistaa ja muuta. Mutta nyt se huomaa näissä viime peleissä, että kuinka paljon me saadaan tilanteen vaihtoja ja kun me saadaan houkuteltu ne pelaajat ylös ja sitten me päästään hyödyntämään Stavitski, Tammista, Ansoko, Smitti, niin niiden vahvuudet tulee silloin niin paljon enemmän esille, niin sitä varten me tehdään sitä, että me houkutellaan niitä siellä alhaalla. Ja siinä totta kai se myös vaikuttaa, kun staffi muuttuu ja pelaajat on hommattu silloin, aika moni jo kumminkin pelasi viime kaudella aika hyvin erilaista jalkapalloa, niin totta kai se vie aikaa. Ja et se liigakappi ehkä vähän hämäs siinä, mutta Kyllä. Sä oot tosiaan Interin kapteeni ja muutenkin ollut tässä niinku useamman vuoden semmoinen niinku johtohahmo tuossa joukkueessa, niin miten sä koet tuommoisessa tilanteessa, niinku varsinkin just silloin alkukaudesta, kun on hankalaa ja teilläkin on kuitenkin paljon nuorempiakin pelaajia, on teillä sitten sitä kokenutta kaartiikin siellä, mutta on myös niitä nuoria pelaajia, niin korostuuko noissa hetkissä erityisesti jotenkin se kapteenin rooli? No kyllä mun mielestä hyvissä hetkissä aina helppo olla kapteeni, sun ei paljon mitään tarvitse tehdä, että totta kai noissa vaikeissa hetkissä pitää yrittää boostaa ja
Ja kapteeni on erilaisia kapteeneja. Mullakin on ollut uravarrelle erilaisia. Niin kuin kaikilla on ollut todella hyviä ominaisuuksia, mutta jokainen, se, sun pitää olla oma itsesi. Että jos sä oot sellainen, ketä tykkää näyttää esimerkillä, niin sun on vaikea alkaa siinä puhumaan verbaalisesti kauheasti, jos et saa hyvä siinä. Et parempi vaan niin kuin tietää itse, missä sä oot hyvä, ja itsestä tutkiskelu. Ja sitä kautta, että ensin sun pitää löytää se oma tie, ja sen avulla sit boostata joukkuetta. Et mun mielestä mä aina pyrin näyttää henkilökohtaisesti itse esimerkillä, että joka treeneissä on hyvä, ja ei saa tiputtaa, että rima pitää korkeana treeneissä, ja sitten totta kai myös luoda sellaista hyvää henkeä, vaikka onkin vaikeita aikoja, koska ei se, kyllä mä oon tässä vanhemmiten oppinut, että mä olin tosi itsekriittinen itselleni hävityn pelin jälkeen, mutta nykyään olen oppinut sen, että ei se paljon auta, että sä murehdit ja märehdit himassa, että kun seuraava päivä koittaa, niin se peli on jo mennyt, se oli se 90 minuuttia, ja sen jälkeen sä et voi enää sillä tuloksella mitään, että helpommin sä saat parempia tuloksia sitten seuraavassa pelissä positiivisuuden avulla. Kyllä. Niin koet sä tuosta kapteenin roolista, että tavallaan voi olla ehkä jopa helpompi käsitellä niitä vaikeita hetkiä kapteenina, kun sä tiedät, niin että kun sun pitää niin ehkä jeesaa muita pelaajia siihen, niin sit tavallaan säkin ehkä pystyt itse katsoa vähän laajempaa kuvaa, jos sä saat kiinni mun ajatuksesta. Joo, kyllä mä saan. Että se vähän riippuu myös persoonasta, että otatko sä sen raskaasti vai onko se sinut sen asian kanssa. Että se on vähän, että joku ihminen tykkää johtotehtävistä ja jotkut ei tykkää. Että se on vähän niin, että mulle ehkä se oli raskasta myös sen takia, että ei vaan se, että on kapteeni, vaan myös se, että Interi on aina ollut mun seura. Ja mä tuun aina kannattaa Interi. Että senkin takia se oli raskasta aikaa itselle, mutta ei siinä auta, kun sitten vaan tsempata äijiä ja näyttää esimerkillä, miten tehdä kovasti duunia. Ja kyllä on pakko sanoa, että kyllä jengi kyllä teki hyvin duunia, että ei siinä paljon tarvinnut ketään potkia perselle. Kyllä, kyllä. No ehkä toi jälkeen vähän tyhmä kysyy, mutta tavallaan niin kun, voisin kuvitella, että tuossa niin kun sanoit, että Inter on sun jengi ja sä kannatat Interiä, niin se kapteenin nauha, kun se lyötiin siihen sun käteen, että sä oot se ensimmäinen kapteeni, ykköskapteeni tavallaan tossa jengissä, niin se on aika iso kunnia. On. Totta kai se on aina ollut kunnia laittaa Interin pelipaita päälle, mutta on siinä sellainen aina erityinen fiilis, että on vielä se ykköskapteeni, kun tietää, ketkä Pänälehtonen oli siinä aikaisemmin, kun 2013 aloitin ja sitten oli Furkkaa, että kyllä siinä on ollut isot saappaat myös, että mihin on päässyt sitten, tai nauha, mihinkä on saanut pukea. Kyllä. Monesti, kun keskustelee, mullakin on tuttuja, jotka seuraa Interi hyvin vahvasti, ja he puhuu susta aina kauhean lämpimästi ja sanoo, että sä pelaat aina niin kuin logolle, että tosiaan, että Inter on sulle niin kuin äärimmäisen tärkeä. Se näkyy myös kentällä se, mitä sä teet sen logolle. Sitten kuulee myös niitä juttuja, että siellä niin kuin Interissä on nähty sellaisia pelaajia, jotka ei välttämättä tee sitä niin kuin logolle. Puhutaan näistä niin sanotusta palkkasotureista. Niin onko sun mielestä Interissä palkkasotureita nyt tai ehkä aiemmin ollut? No ei ehkä enää. Ehkä joskus olisi voinut sanoa, että siellä saattaa olla pari gaifaria siellä. Mutta varsinkin kun tulee, eikä se välttämättä ole pelkkä Inter, että se on yleisesti, jos sä tuut isolla statuksella tänne ja jos et saa aina ihan 100%, niin tämä Veikkausliiga ei ole oikeasti helppo sarja kun pelata. Et monet ulkomaalaiset luulee, kun ne ei ehkä nykyisin, mutta varsinkin ennen ne ajatteli, että tänne voi tulla vähän puolivaloilla, niin ei se vaan riitä. Ei se vaan riitä nykypäivän varsinkaan. Kyllä, joo, ja se nähdään myös tosi usein, että sitten edelleenkin, jos tulee semmoisia pelaajia, jotka tulee vähän ehkä isommista ympyröistä tänne Suomeen, ja sitten he ei ole ihan niin kuin, ei anna 100%, niin kyllä se näkyy aika nopeasti myös se katsomo. Jep. Tosiaan sä oot ollut aina niin kuin, sä oot Raisiosta kotoisin, mutta Inter on ollut se sun seura, niin miksi se on ollut Inter eikä vaikka TPS? No, vitsi kun ei. En tiedä, se vaan tuli jotenkin niin kuin luonnostaan mennä Interiin. Et
Tepsi jotenkin tuntui aina nuoren, että se on vähän sellainen porvariseura ja muuta. Että Inter tuntui silleen, että se ottaa vastaan kaikki ja on tosi monikulttuurinen ja niin kuin, saa olla oma itsensä siellä. Että ei tarvitse mennä mihinkään samaan muottiin. Mm. Et se on jotenkin, ja sit kun kerran valitsi sen, niin ei sitä halunnut enää vaihtaa. Mm, se on ihan ymmärrettävää. Minkälainen suhde sulla on Tepsiin tänä päivänä? Se on tietysti ehkä, voisin kuvitella, että olisi kiva, saattaisit mielellään TPS varmaan liikaa ja pelaisitte niitä Turun derbyä vähän useammin kuin silloin tällöin nyt jossain Suomen kapissa esimerkiksi. No totta kai mä haluaisin, että ne tulisi tänne ja sitten voisi voittaa ne. Että se nyt olisi maailman hieno asia, että tulisi. Mutta kyllä se oli nyt kiva, että se kapis tuli se derby ja sen taas monet pelaajat meidänkin jengissä ei ole päässyt kokemaan sitä. Niin kyllä se Turun derby varsinkin ennen aikaan, kun molemmat taisteli mitalleista, ja, niin kyllä se oli Suomen ison derby. Ja siinä on sellainen niin kuin kunnon vastakkainasettelu niin kuin kaupungin sisällä. Mutta nyt ne on ollut aika pitkään jo pois Veikkausliigasta, niin ei siinä oikein, ei mulla oikein mitään suhde tällä hetkellä Tepsiin. Joo, no mut toivotaan, että se nähdään vielä joskus se aika, koska muistan myöskin, pitää mennä varmaan melkein 10 vuotta taaksepäin, mutta silloin ne oli hienoja derbyjä ja se oli Suomen hienoja ottelu, ehdottomasti mä oon samaa mieltä. Oli, ja sen aina tiesi kalenterista, katsoi sen valmiiksi, koska se peli lähestyy, ja sit kun kopit on vierekkäin, niin sä aistit sen viikkoa ennen, että nyt se lähestyy, ja siinä on, ei puhuta enää toisella puolella, että ei mitään kommunikaatioa, että oikein kunnon lataus, että kyllä se oli hieno hetki. Kyllä, allekirjoitan täysin. Sä oot ollut pitkään Interissä nyt tietysti niin kuin sekä juniorina että nyt aikuisiellä ammattipelaajana. Kävit tuossa välissä tietysti Rovaniemellä siellä muutamia kausia pelasit, mutta miten sä sanoisit, millä tavalla Inter on muuttunut tässä niin kuin reilun 10 vuoden aikana, mitä sä oot seurassa ollut? No kyllä se on mennyt tosi paljon eteenpäin ja tosi ammattimaiseksi. Että totta kai nyt isoimpana ehkä toi omistajaportaan, että tuli lapsen lapsille johtoon, niin se ajatteli alkuun, että mitä saattaa tapahtua, mutta on kyllä mennyt todella hyvin ja mennyt niin kuin nykypäiväiseksi seurajohtaminen ja siinä, että siitä on tosi iloinen ja kaikki niin kuin, kaikki ketä Interi oikeastaan tulee pelaamaan, onko sitten ulkomaalainen pelaaja tai suomalainen, niin kyllä kaikki kehuu niin kuin olosuhteet ja miten seura kohtelee ja hoitaa pelaajien asioita. Että se on ihan viimeisen päällä. Että ei ole kuullut oikeastaan yhtään negatiivista kommenttia, ketä tänne on tullut. Tullut ihan sama, että onko ne pelannut vai ei. Että kyllä se silti, niin kuin kaikki on sanonut, että kyllä tässä seurassa toimii kaikki. Että ei ole mitään palkanmaksuongelmia, mitä saattaa jossain muualla olla ja muuta. Kyllä. Sulla on ollut paljon tietysti niin kuin, isoja henkilöitä, isoja persoonia tuossa Inter-uran varrella, pelaajia, valmentajia, niin osaatko nostaa sieltä, kuka olisi semmoinen niin kuin numero ykkönen, kuka nousee niin kuin saman tien sun mieleen, kun sä ajattelet Interi? No kyllä mulla on varmaan Furuholmi, kun mä sen kanssa pääsin vielä sit pelaamaan sitten. Muistan silloin, kun aloitin 2013, niin se tuli aina Saksasta koppiin ja mä katsoin, että okei, että nyt on kova ja täällä kopissa ja oli. Ja sitten se vielä pääsi pelaamaan sit sen kanssa ja näki kuinka se halusi antaa logolle niin kanssa, niin kyllä se toi sellaista niin kuin, että ylpeyttä, että sai pelata hänen kanssaan. Vieläkö tulee Furkan kanssa pidetty yhteyttä, käyttekö sitä pelejä läpi? No itse asiassa kyllä me käytiin silloin, varsinkin kun oli vaikeimmat ajat, niin kyllä Furkka sanoi, että tuu tänne saunoon ja ottaa yhdet, niin käydä vähän läpi. Ja kyllä se auttoi. Kyllä. Että, kyllä mä vieläkin olen pitänyt yhteyttä vanhojen pelaajien kanssa. Et tietenkin toi on vähän vaikea sanoa aina yhtään, että siellä on paljon, Interissä on aina ollut paljon hienoja, niin kuin Paajasen CV ja Ojala ja
Pänää, ketkä kaikki on ollut vieläkin yhteydessä ja käy katsomassa matseja. Se on kyllä ollut Interissä hienoa, että vieläkin vanhat legendat niin käy tosi usein matseissa. Mm, kyllä, kyllä. No jos ei puhuta niinkään vielä niin kuin tämän kauden joukkueesta ja staffista, mutta jos katsotaan menneitä vuosia, niin onko siellä joku semmoinen tietty valmentaja esimerkiksi, joka olisi niin kuin, keneltä niin kuin sä tunnet, että sä olisit saanut niin kuin erityisen paljon ammennettua sun omaan pelaamiseen? No varmaan ehkä Rivero. Et tietenkin se auttoi vähän, että Koskela oli vähän samantyylinen kanssa ja nykyinen valmennus on kanssa vähän samanlaista, mutta Rivero osasi kyllä luoda aika hyvää ympäristöä ja tuntui siitä, että oppisi tosi paljon. Tuntuisi ainakin ennen, että en ollut mitenkään niin lahjakas pallollisesti pelaamaan, mutta sen avun löysi senkin niin kuin hyvin ja nyt on koko ajan pyrkinyt kehittää sitä sitten. Mm. No tässä ollaan nyt sitten, tai tuossa alussa jo vähän sivuttiinkin tämän kauden staffia, ja se tosiaan niin kuin muuttu ainakin osittain, ei nyt ihan täysin, mutta kuitenkin Vesku tietysti päävalmentajana siinä, ja tässä kun on puhunut esimerkiksi sellaisten pelaajien kanssa, tai jo lopettaa näiden pelaajien, niin kuin esimerkiksi Henri Aalo ja Duarte Tammilehdon kanssa, niin he on aina nostanut Vesa Vasaraa tosi korkealle valmentajana, niin mitä sä sanoisit Veskusta? Et sä ehkä bussin alle uskalla tässä kohtaa heittää, mutta... en kyllä uskaltaisi, mutta onneksi ei tarviikaan. Valehdella tässä. Ollut kyllä huikea työskennellä ja luonut sellaisen ilmapiirin, että on kiva tulla treeneihin joka päivä kehittymään ja niin kuin, tosi intohimoinen fudiksesta ja myös koko staffi niin, ja tosi kovin tekee hommia, niin se vähän sellaista samanlaista yhtäläisyyttä, mitä oli esimerkiksi niin kuin Koskelailla ja varsinkin Riverolla niin, ja nyt Vasaralla, että kaikki haluaa oppii ja tekee kovin töitä, että jengi pärjää, niin kyllä siinä pelaajana aina on sellainen, että ei vitsi, kun staffi tekee niin paljon hommia, että kyllä munkin on pakko nyt antaa 100% joka päivä, että se on ollut kyllä hienoa. Mm, kyllä, niin, ja niin kuin sä tuohon alkuun mainitsit, niin ei ollut ilmeisesti sulla ainakaan tai muutenkaan joukkueella semmoista ajatusta, että, niin kuin, että tämän staffin alaisuudessa tämä homma ei lähtisi kääntymään. Ei ollut, että kyllä se oli ihan niin kuin day one, kun kyllä porukka huomasi, että nämä osaa hommansa. Kyllä. Tuossa kun on tietysti niin kuin valmentajat paljon median kanssa tekemisissä ja itsekin silleen jonkin verran Veskua tunne ja häntä monta kertaa haastattelu. Ja hän on niin kuin haastattelutilanteessa hyvin semmoinen, sanoisin kuin lakoninen tai jotenkin semmoinen hyvin, hyvin tyyni, rauhallinen, asiallinen. Onko hän koko ajan semmoinen myöskin siellä niin kuin pukukopissa, sit kun ovi lyödään kiinni, niin semmoinen? Semmoinen vai näyttääksä jotain eri puolta? On se aika pitkälti, että todella rauhallinen ihminen. Ja että kyllä se on aika paljon parempi, että ihminen on rauhallinen, koska sit, kun se vähän korottaa ääntä, niin sitten tietää, että nyt pitää olla sitten vakavana. Että se on parempi, niin kuin, kun on ollut valmentajia, ketkä huutaa koko ajan, niin siihen jotenkin jossain kohtaa se vaan menee toisesta korvasta ulos, että et sä edes huomioi sitä niin paljon. Kyllä mä ainakin itse tykkään enemmän tuollaisista rauhallisista valmentajista. Mm. Ja sitten kun tarvii sanoa, niin sitten korottaa ääntään ja sitten se on niin jotenkin hittaa enemmän. Onko valmennuksella sun mielestä tällä kaudella ollut jotain osuutta siihen, että sä oot myöskin tehnyt jo sun niin kuin yhden kauden maaliennätyksen Veikkausliigassa, 2 osumaa päässyt iskemään, niin onko sillä ollut joku isompi rooli? No en mä tiedä, Ramiro hoitaa näitä erikoistilanteita, että pitää kiittää, että se haluaa, että palloa lyödään munkin päähän välillä, että vaikka ei ole tullut mitään, vaikka ei olekaan mikään maalinruisku, mutta välillä ne uppoo ja välillä ei, että kiva, että on nyt tupannut 2 ja toivottavasti nyt vielä tulisi. Kyllä, vielähän tässä on kautta jäljellä ja hyviä pelejä siihen, mihin voi säästellä maaleja. Niin Kyllä. Tähän väliin mä kysyn, tässä on aina kun meillä on pelaajavieraat, viime viikolla oli Ilmari Niskanen keskiympyrässä vieraana ja kysytään sultakin samat kysymykset, mitä on kysytty aina pelaajilta, vähän erilaisia futiskysymyksiä, muutama kappale, katsotaan mitä vastaat. Ensimmäinen kysymys on, että mikä asia saa sut raivon valtaan kentällä? Mikä ärsyttää kaikkein eniten?
Tuomarivirhe. Onko tota, onko sulla jotain lempparituomareita Veikkausliigassa? No ei ole mitään sellaisia lemppareja. Kyllä mä ainakin pidän, että mä tuun ihan hyvin juttuun kaikkien kanssa. Et ei ole mitään sellaista, että jes tää on. En osaa sanoa mitään yhtä. Joo. Tähän jatkokysymyksenä voi heittää, tekin pääsitte tuossa yhden VAR-ottelun jo pelaamaan ja lisää on tulossa, niin tota, mitä mieltä VAR-veikkausliigaa ja Suomi-futikseen, niin sanoit, että noin tuomarivirheet, niin niiden pitäisi ainakin nyt isojen virheiden vähentyä VARin myötä, niin mitä sä ajattelet tuosta? No, kyllä VARi on ehkä nykypäivää. En mä nyt ole mikään, pakko sanoa rehellisesti, että en mä mikään VARi kauhean fani ole, mutta ehkä se johtuu myös täällä varsinkin Skandinaaviassa aika kovaa VAR-vihaa, että kun Ruotsi otti sen pois ja nyt kun oli klubipeli ja kovia protesteja ja muuta, että tietenkin aina uudet jutut on vähän sellaisia, että ihmiset ei tykkää kauheasti muutoksista, mutta ehkä 10 vuoden päästä niin ei ketään enää ihmettele mitään. Ja osittain ehkä senkin takia, kun Valioliigassa on vähän ollut tuomari tai VAR-kopis mennyt vähän väärin ja Valioliigaa nyt täällä Suomessa seurataan eniten, niin se on ehkä aiheuttanut myös sitä vähän VAR-vihaa, mutta varsinkin Valkeakoskelle ei ketään huomannut ainakaan, että se oli aika vähän siis roolissa, että ei ketään olisi edes tiennyt, että siinä oli pelissä VARi tai ei ollut VARi. Mä veikkaan, että sekin kehittyy tosi paljon, ettei tarvitsisi, kyllä mä ymmärrän sen pointin, että jos maali, että viekö se sitä, että ei uskalleta juhlia maaliin ja muuta. Mutta mä sanoin, että jos se asia hoidetaan hyvin, niin kyllä siitä on hyöty. Kyllä, kyllä. No, seuraava kysymys tästä listalta. Kuka pelikaveri mukaan autiolle saarelle, jos yksi pitää valita, ja miksi? Oho. Kyllä mä sanoin, että mä ottaisin nykyisistä vai kaikista? No otetaan, jos mennään nykyisistä, saat sanoa sitten kaikista, mutta miten tästä Interjoukkueesta? Ai tästä Interjoukkueesta. Kyllä mä ottaisin varmaan Kevin Jansseni, että se on aika hauska jätkä. Se pölöttää kuin papukaija, niin ei tulisi ainakaan tylsää senkaan. Okei, miten sitten kaikkien aikojen Inter tota pelaajista? Tai voi olla tietysti muistakin hengestä. No, kyllä mä ottaisin varmaan tuon Viitalan Valtteri, että sen kanssa tuli tosi hyvin juttu ja ollaan vieläkin hyviä frendejä, niin sen kanssa olisi helppoa. Toinen tietenkin olisi ollut Mastokangas, kun sekin on sellainen papupata niin, ja positiivinen äijä, niin ei siellä ainakaan masentuisi siellä saarella. Kyllä, kyllä. Kaikki erittäin hyviä vaihtoehtoja. Jos et olisi jalkapalloilija, niin mikä olisi sun ammatti? Mä olisin varmaan palomies. Onko sinne ollut aina, onko se ollut sun plan B vai tuliko tämä vai se oli silloin joskus eskarissa, kun mä laitoin, että musta tulee ammattifutari. Ja sitten joku tarhatat ei hyväksynyt, niin mä laitoin sitten palomies. Mutta ehkä nykyisin ehkä voisi olla, voisin mennä ehkä fyssariksi. Okei. Okay. Se on ehkä sellainen, mikä kiinnostaisi, varsinkin nuorten pelaajien kanssa. Yeah. Oudoin rituaali, minkä olet nähnyt jollain pelaajalla ennen peliä? Tai onko sinulla joku outo rituaali? No, kyllä mun mielestä Filip Valensissa, kun se katteli niitä, mikä se on Dr. Pimple, kun se puhkasi niitä pinneen. Se aina katteli niitä ennen peliä, joka peli ennen, koska se jotenkin rauhoitti sen mieltä. Niin se oli sellainen, mikä oli sellainen, mitä sä äijät touhut. Mutta en mä tiedä, sillä kohdalla se voitti maalikuninkuuden ja parhaan pelaajan palkinnon, niin ehkä pitäisi itsekin tässä. No toi on kyllä kieltämättä oudoin, ehkä jopa oudoin, mitä tässä on sanottu. Tai en mä tiedä, mutta hyvin lähellä, toi oli hyvä. Mutta sulla ei ole mitään erityisiä rituaaleja, vai onko? No on mulla, mutta ei mulla mitään outoa joo. Et mä oon kuunnellut aina saman biisin, varmaan 5 vuotta putkea aina ennen peliä. Et se jotenkin lataa mut. Niin. Oot sä ikinä miettinyt, että jos menee huonosti tossa, kun hävisitte 5 matsia putkeet, pitäisi vaihtaa biisi? Ei. Mä olin sellainen, että siitä se ei voi johtua. Okei. Okay. Saaks kysyä, mikä biisi se on? No se on toi The Graveyard. Okei. Okay. Tätä, joo. Sitten vielä viimeinen
viimeinen kysymys. Mikä on paras tapa toipua tappiosta henkisesti? Onko se lähteä Furkan kanssa saunomaan vai joku muu? No en tiedä, se ainakin toimisi silloin, että olisi pitänyt varmaan aikaisemmin tehdä se sama. Kyllä se varmaan, no, sanotaan nyt tällainen ei niin urheilullinen, eikä välttämättä suosittele muille, mutta kyllä se saunailta, jossa on pitkä tappioputki, niin se on yleensä laukassut monet lukot. Onko ootte sitten ehtinyt tällä kaudella, ehtinyt tai joutunut jopa pitää saunailtoja? No ei valitettavasti ollut kauheasti aikaa. Että ollut noit jengi, kun on sen verran nuori jengi, niin kaikki lähtee aina noilla meidän lomilla, niin on maajoukkuetauot, niin ne lähtee aina maajoukkueeseen, niin se on vähän tylsää pitää sitten vähän konkaripelaajat. Tietenkin voisi. Ymmärrän. Mutta hei, hyviä vastauksia, tykkäsin noista. Jos lähdetään tästä nyt sitten kurvaan tuonne loppukautta kohti tässä tosiaan, kun nauhoitetaan tätä jaksoa sun kanssa, niin on yksi matsi vielä jäljellä tätä niin sanottua runkosarjaa, ja sitten alkaa nuo jatkosarjat. Se on siinä mielessä tietysti mielenkiintoinen toi teidän viimeinen matsi, että se on KuPSia vastaan, te pääsette vähän ottaa sellaista niin kuin ennakkomaistiaista, jos mietitään sitä KuPSin finaalia. Toki siinä on myös niin kuin te haluatte pisteet siitä, ja KuPS haluaa tietysti pisteet. He on tiukasti kiinni mestaruudessa, niin millä tavalla lähestyy tota ottelua? No kyllä, totta kai kaikki pelaajat on ammattimaisia, että kyllä meillä aina lähdetään voittamaan. Ja kyllä se kumminkin on tärkeää pitää niin kuin, voittaa matseja, varsinkin ennen KuPSin finaalia. On sinne vähän ärsyttävä lähteä sitten, jos et sä oot voittanut vähän aikaa matseja. Ja varsinkin KuPSia vastaan, niin kyllä mä haluan ne aina voittaa. Kyllä. Niin voisi kuvitella, että se niin kuin tässä kohtaa, just kun se teidän, se tietysti te halusitte olla siellä kuuden joukossa, se ei nyt toteudu, ja nyt sieltä on kuitenkin Suomen KuPSin finaali tulossa, niin siinä joutuu varmaan mielen kanssa tekemään vähän töitä, että se keskittyminen ei mene pelkästään, että odottaa sitä finaalia, vaan tässä on kuitenkin niin kuin pelejä ennenkin sitä vielä tulossa. No se on just näin, että kyllä mä luotan, että kaikki on ammattimaisia ja mennään peli kerrallaan, että se on vähän turha alkaa miettiä aina sitä seuraavaa peliä. Tärkein peli on aina se, mikä tulee seuraavaksi. Mihinkään muuhun sä et pysty vaikuttaa kuin siihen seuraavaan. Jos loppukautta nyt vielä mietitään, teillä on ollut semmoinen nousujohteinen käyrä tässä hyvinkin vahvasti, niin onko siellä jotain sellaisia juttuja teidän pelaamisessa, mitä sä haluat niin kuin nähdä, että entisestään paranee, että tulee ne tarvittavat tulokset tuosta loppukaudesta ja voitatte sen finaali? No ehkä just se pallonkaan varsinkin maalipotkuissa, että saataisiin uskallettaisiin ja ei nyt tyhmän rohkeasti, mutta että päästäisiin houkuttelemaan vastusta ja päästäisiin niihin tilanteenvaihtoihin ja sitten ne tilanteenvaihdot hoidettaisiin, että saataisiin laadukkaita syöttöjä ja päästäisiin hyökkäämään niin kuin 3-3 hyökkäyksiä ja muuta ja päästäisiin sinne boksiin ja hyvin maalin paikkoihin. Niin sitä toivoo, että parannettaisiin. Kuulostaa hyvältä. Sä myöskin teit jatkosopimuksen Interin kanssa, eli pelit jatkuu ensi kaudella taas tutussa paidassa, ja uskon, että oot siitä iloinen ja ylpeä, mutta mitä sä niin kun, sä et ole vielä mikään ikäloppu, vaikka kuulutkin vähän sinne joukkueen konkarikalustoon, niin sulla on vielä pelivuosi jäljellä, jos puhtaasti ikää mietitään, niin mitä sä niin kun ajattelet sun urasta tässä kohtaa? No kyllä mä oon ihan tyytyväinen mun urani tässä kohtaa, että saanut edustaa seuraa 10 vuotta, mitä rakastaa, niin kyllä se on aina hienoa. Totta kai on mullakin ollut chance mennä ulkomaille, mutta ei ole ollut mitään sellaista, niin kuin, mulle ei ole henkilökohtaisesti ollut mitään tarvetta, että vaikka ura loppuisi ja pelaan aina Suomessa, niin ei se ulkomaan ole mulle ollut ikinä sellainen pykälä. Että ainut syy, miksi mä lähtisin tästä seurasta, on ehkä käydä vuodeksi hakemaan rahat jostain eläkepäiville, mutta ei nyt ole niin kuin mitään muuta syytä, minkä takia mä haluaisin lähteä tästä seurasta. Onko sulla tietysti nyt kun teit sopimuksen Interiin, niin siellä jatkat, mutta onko sulla
niin kuin semmoinen ajatus, että sä haluat pelata sun uran loppuun Interissä vai haluaisitko kenties pelata Suomessa vielä jossain muualla? No en mä ainakaan Suomessa nyt lähtökohtaisesti haluaisi pelata, mutta toivottavasti saan pelata Interissä loppuurani. Mutta mä oon vähän sellainen ihminen myös, että mä elän hetkessä, että en mä jaksa turhaan murehtia, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Mennään vuosi kerralla, sanotaan näin. Kyllä. Ja tässä tietysti kun puhuu niin kuin pelaajien kanssa, se aina vähän vaihtelee, että onko kokeneempi pelaaja vai nuorempi pelaaja. Nuoremmilla pelaajilla ne tavoitteet voi olla just siellä ulkomailla tai jotain muuta. Kokeneilla pelaajilla yleensä tässä kohtaa, kun kysytään, niin he sanoo, että he vaan haluaa voittaa jotain. Niin joo. Voisin kuvitella, että se menee sullakin just näin. On. Ja varsinkin Interissä haluaisin voittaa jotain. Nyt vielä muutakin kuin liigakapi. Se olisi hienoa. Kyllä. Tähän loppuun vielä, niin onko sulla jotain ajatuksia tai terveisiä, mitä haluaisit lähettää Inter-kannattajille tai jollekin muille, kelle tahansa saat lähettää? No ei mulla varmaan. Mä haluan sanoa vaan kiitokset. Kiitokset varsinkin Interi-faneille, että pitänyt todella, todella hyvää tunnelmaa kotipeleissä ja tukenut jengiä hyvinä ja huonoina aikoina. Ja kyllä mun mielestä muutenkin niin Veikkausliigassa tällä kaudella on ollut hyvä tunnelma matseissa. Että kiitos siitä myös muillekin kuin Inter-faneille. Kyllä, samaa mieltä. Ja vaikka tuossa äsken puhuttiin tietysti siitä, että paljon pelejä on vielä tässä ennen sitä syyskuun loppua, mutta toivotaan, että Tammelakin täyttyy ja saadaan hyvä tunnelma sinne finaaliin sitten. Kyllä, ehdottomasti. Yes. Hei, kiitos Juuso Hämäläinen isosti, että pääsit keskiympyrään vieraaksi. Oli kiva jutella. Ja kaikkea hyvää loppukauteen ja sekä veikkausliigapeleihin että sinne finaaliin ja nähdään tuolla kentillä. Kiitos paljon. Nähdään. Yes, moikka. Moikka. Iso kiitos vielä Juuso Hämäläiselle vierailusta keskiympyrässä. Oli mukava juttu tuokio ja mielenkiintoista tarinaa tuli Interistä ja myöskin Juuson urasta. Kaikkia hyvää tosiaankin sinne ja Inter tulee siis pelaamaan Suomen Cupin finaalissa syyskuussa Tammelassa Kupsia vastaan. Se tulee olemaan tietysti Interin ehkä sellainen tärkein tämän kauden ottelu ja voi jollain tavalla ehkä pelastaa Interin kauden, jos puhutaan siitä, että Inter ei sinne top 6 päässyt, missä ehdottomasti oli tavoite vähän ylempänäkin, mutta Suomen Cupin finaalissa kuitenkin Inter vielä nähdään. Tässä oli kaikki keskiympyrästä tällä erää, ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta, ja ensi viikolla sitten pureudutaan tarkemmin siihen, mitä Veikkausliigan runkosarjassa tapahtui, ja miltä jatkosarjat, mestaruussarja ja haastajasarja tulevat näyttämään. Silloin Timi Lahti jälleen mukana. Mutta nyt ei muuta kuin kiitoksia seurasta. Nähdään kuullaan ensi kerralla. Moi moi!